Joopa, moro taas. Valametin suuttimien kanssa. Niin. Sain noit kaikki suutihookit ehjänä auki. Hiukan kyllä hämmästyy siitä, että ei haljennu yksikään. Yksikään niistä sitten. Niissä on nyt uudet kärjet paikallaan. No, jos mennään hiukan tähän kirjanpitoon, niin tuossa nyt hiukan tietysti heikosti näkyy suutin numerot ja avautumispaineet. Sitten siellä on ollut säätöprikan paksuus 19185. 21205 ja 195. Sitten mä pistin uudet kärjet, niin paineet oli tommoset verrattuna noihin näihin lukuihin. Niin semmosen 340 paaria avautumispaineet nousi pelkästään uusilla kärjillä. Sitten säätöhommia, noita prikkoja, säätöprikkoisin vaihtelin, sen jälkeen mittausta, ajatelmaa, että kun paineenheitot olisit siellä, no kolme osuu kerrasta kohdalleen 240 pyöreästi, mutta 250, 270, 270, kun ohjaarvohan tässä on 200, mutta kun tuo kerran pientä piriä tehdään, niin paineiden nostoa. Ja toihan vaatii tuossa, niin kun ensin mitataan paineet, sitten tämä suutin puretaan, mitataan säätöprikan paksuus sieltä, uusi suutin kassaan, painetestiä, että mikä se uuden suuttimen kärjen kanssa on. Sitten taas purkaminen ja eri paksusta simmilevyä, painemittaus, ajatelma, että mitä pitää muuttaa, miten. Niin ykkös- ja nelospruutta sitten näistä kolmesta, mitkä ei heti osuneet. Niin ne meni toisella avauskerralla kohdalle, mutta toi vitonen tartti sit kolme kertaa ottaa auki vielä sen jälkeen, että sai sen tonne noin 240 toi avautumispaineen. Säätöhän näissä suutinkärissä on tämmöisillä 9,8 milli ulkohalka sijaltaan 3,2 millinen reikä. Tämmönen prikkalajitelma. Niin sieltä sitten valkkailemaan eri paksuisia. Noit on 500 millin välein. Yhdestä millistä 500 millin välein tonne 1,85 milliin. Että toi on siitä hiukan huono setti, kun siinä ei ole 1,9 eikä 1,95. Ne on semmoiset hankalat välipaksukat, jos semmoisia tarvitsee. Mutta nää täältäkin nyt näistä jäi sitten just semmoisia 1,9-1,95 säätöprikkoja muutama yli, kun piti muuttaa niitä paksuuksia. Mutta huomenna sitten tosiaan suutiholkit sieltä putsata. Ja niin se kun siellä joku kyseli sitä, miten suutin prikka sieltä jos jumii, niin mulla on tämmönen pitkä talttapäämeisseli 8 millileveä kärjillä, mikä leviää, niin
tämmöisen, kun sinne vasaraan napauttaa sinne kupairiprikkaan ja vähän kierauttelee, niin kyllä tämmöisen systeemillä on ainakin toistaiseksi kaikki noussut ylös tähän mennä noin prikoista. Mutta tosiaan huomen sitten teräsharjan kanssa putsataan ne suutiholkit ja ne reikien pohjat teräsharjan kanssa tämmötteellä. Toi. Tuommoiseen porakoneeseen taikka vinkuun kiinni ja tuupata reikää vinkuun. Jos paineema vinkuun laittaa, mikä kiertää 23 000, niin tätä ei passaa ihan niin vaan pyöritellä, se pieni epätasapaino kyllä rupeaa vääntää, rupeaa vipottaa, mutta akkuporakone tai sitten vinkuun ja teräsharjaa reikään ja putsailla ja samaa puhaltaa paineilmaa siitä tuosta noin sivusta sinne tulee pöly pois sieltä. Aika surkian näköisiä ne reijät kyllä oli, mitä sinne kuikuilin. Kuikuilin, että kyllä siellä sitä ruostepölyä on niin kuin suutirungoistakin jo. Osas ajatella, että ryönää niissä kannereijissä on. Mutta huomenna tosiaan toi reikien putsaus ja ruutat paikalleen. Ensin tosiaan kyllä sit vielä tarkistaa se ennakon ajoitus, kun noissa kolme ja neljä sylinteri, siis ruisku ennakko on ilmoitettu kirjas 21 astet ja tähän kutoskoneeseen 24 astet. Tämä kaivaa tuolta vauhtipyörältä se ajoitusmerkki näkyviin ja ruveta tuossa pyörittelemään ennen kuin suuttimia laittaa paikalle, kun se on nyt kevyt osa pyöritellä moottoria ympäri, että näkee sitten, että missä vaiheessa täällä niin kuin ykkösen tähän, kun polttoainepinta tulee tuohon, että missä vaiheessa se heilahtaa, millaisella astemerkillä tuolla vauhtipyörällä, että saadaan katsottua se todellinen reaaliennakko. Mä en aina kyllä näihin, niin noihin tehtaastaan samiin lyömiin ajatusmerkkeihin niin kuin täällä jakopään kotelossa luota, kun käyttötunta jo vehkeellä tai toisella enemmän tai vähemmän, niin siellä voi olla rattaissa vähän kulumaa, syöttöpumpus kulumaa, ennakot muuttuu sen tähden, niin tarkistaa tuo ennakko siitä ihan samalla tavalla kuin siinä silloin aikana siinä 605 turpos, mitä virittelin. Tässä nyt ei ihan semmosia samanlaisia litratehoja kyllä haeta, kun siinähän 605, siellähän tuli aika hyvätkin heppamäärät, kun 3,3 kone ja sen vaivasen 327 heppaa voimanottoakselista ulos, että siellä on se pyöreästi 350 moottoriset. Mutta mä jatkan tämän kanssa huomenissa noiden reikien putsauksella ja suuttimien paikalleen laitolla ja sitä ennen tosiaan se ruiskuennakon tarkistus, niin pääsee hiukan sitten tuosta noin testaamaan. Tietysti ennen testaamista mä käyn tuo vähän pumpus sisällä ropaamassa, kattomassa ruuveja sieltä morjastamaan.
Mutta eiköhän tästä näin taas tai peli tule ja taas homma etene, kun ei tullut materiaalivahinkoja noiden suuttimien kanssakaan, niin kuin justiinsa suutiholkkien halkeamista tai muuta. Mutta eipä kai, jatketaan vaikka huomenna, kenties mahdollisesti ehkä. Eilinen on eilistä ja huomisesta ei koskaan tiedä. Niinhän se on. Mutta palaillaan. Se on moro.